Päivän trendisana sisältö DJ. Mikä on sisältö DJ? Mä itse lähestyn oikeastaan sitä termiä hyvin pitkälle sitä kautta, että se mitä DJ tekee, mihin se pyrkii, on saada se oma yleisö viihtymään ja liikkumaan sen musiikin tahdissa. Vähän samaan tapaan sisältö DJ sisältömarkkinoinnin jutuissa internetissä koittaa kerätä sen oikeanlaisen porukan sen sisällön ympärille, jammailee sen kanssa, viettää sen kanssa aikaa, kertoo fiiliksiä ja kokemuksia. DJ valitsee ne parhaat sisällöt, parhaat jutut siihen hetkeen. Se pystyy lukemaan sitä omaa tavallaan kohderyhmää ja sitä porukkaa, joka se on siihen saanut, mikä toimii siinä. Ja se pystyy illan aikana selkeästi haistelemaan sitä fiilistä. Ihan samalla tapaa me voidaan katsoa vähän kellonajan mukaan, fiiliksen mukaan, minkä tyyppistä sisältöä tällä hetkellä meidän yleisö oikeasti haluaa kuulla. Lyhykäisyydessään näin.